No, mikäs kauppa tää on? Tää on asemarketti. Ja ihan kun mulle ei jos vieläkään kerrottu mitään mistään. No, haluisitko ase? Joo, no ven aseetkin. Mä käyn tossa katsomassa tuolta näitä aseita. Painavia. Tule nyt sieltä. No, miten jos tommonen sinko? Sinko? Pop. No niin, sinko. Joo, se olisi pariset tonnia. 2 vai enemmän? No pariset tonnia, 2 tonnia. Tossa piti vähän vetää sassi. Miks pitäis? Lähit? Mitä helkkaria? Sä et oo tosissas. Lähde sassiin täältä. Ja kyllä kaiken pitää olla niin vaikeeta. Ja hei, ethän sä edes maksa mitään raketeista. Raketit maksaa erikseen. Voi helkkari sentään. Nyt